You've been found alive and everything you have to do to make this girl alive and feel something you like that ain't decent to make your life to be shared behind all that you can be sure what happens behind that door. Meno! Jalka kipeä! Bring me some light, bring me some lights, bring me anything that could unite my world to this family world, to this alone and keep those Sattuu jalkaa ja oikeesti. Ai että tekee höppöä. Mitä sä huutat? Eli jalka sinä hypyssä. Kai sinne menee, kun sä hypit paljon jaloin. Sääntö numero 2. Älä koskaan ota kenkiä kun jalasta. Perse ja käsi mulla pukkaa sientä varpaan väliin. Mä pitää aina niitä kenkiä jalassa.